Vaan kaikille ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tällä kertaa on taas päivitysvideon aika ja tässä päivityksessä ei ihan hirveän kamalasti tullut mitään, mutta tuli sitäkin söpömpiä asioita. Eli tosiaan tuli lisää uusia ponivärejä. Jorvikin ponivärejä. Ja ne tosiaan löytyy tältä Fort Pintan lautalta. Ja tällä videolla me tulemme ostamaan ehkä 1, 2 tai 3 ponia. Mä en tiedä vielä, mutta se jää nähtäväksi. Mutta voitaisiin oikeastaan mennä vaan katsomaan niitä poneja. Eli tosiaan nämä ponit löytyy täältä Fort Pintasta. Täältä lautalta, missä ennen oli niitä poneja, niitä vanhanmallisia poneja. Oh my god. Tää on söpö. Mä selviin. Okei, tääkin on ihana. Sillä on siniset silmätkin, oh my god. Ja sit täällä on vielä tää. Niinku mä tiedän, että tää on must have. Mä en pakko ostaa toi poni. Koska niinku toi on ihan... Oh my god, ihan liian sulainen, mä en selvii. Mitä nää kaikki on niin söpöjä? Mitä mä teen? Onks mun pakko sit ostaa nää kaikki? Koska niinku ei me nyt voida tätä kirjaa vaan jättää ostamatta. Koska mä tiedän, että mä haluan noin 2 ainakin. Mitä mä teen? Voi jumala. On kamala. No aloitetaan nyt tästä ponista ja kuitenkin. Sitten olisi tässä nimeämisongelma. Se tuntuu, että mä nimeetän nyt Cinnamon Rainiksi. Mikä ikkäkö? Joo. Sitten tämän jälkeen me ostamme lisää ponia. Ritmun rahat. Mun on tosiaan ongelma. Tämä on oikeassa nyt tiedä, kun mä katson, kun toi menee tuolla ponilla nyt yhden isopelta. Mutta olisi ihan hirveän vaikea tehdä mitään asukokonaisuuksia, mitkä sopii tonne. Paitsi ehkä just mustat varusteet. Tai en mä tiedä. Oh my god, mitä mä teen? Eikös toi apin poni nyt oo vähän saman värinen kuin toi? Siis toi. Mitä mä teen? Erittäin suuria ongelmia tällä hetkellä. Joka on haluan kuitenkin tän. Miksi tässä sä teet liian söpöjä ponivärejä? Mä oon keskittymään olemassa silmiä. No musta tuntuu, että mä nyt tehdään sillä tavalla, että mä ostan tän harvaa tästä. Ja sitten... Mulla nyt ei oo rautiasta eikä sitten olisi kirjavaa. Mä voitais ostaa ne sitten joskus, jos musta alkaa tuntumaan siltä. Koska nää ei maksa juurikaan mitään. Hero. Missäpä? Voisin ottaa sen ton nimeksi. Ennen kuin tulen toiseen aatoksiin ja kadun päätössä niin kaikkea. Ja nyt me olemme ostaneet 2 ponia ja nyt me menemme katsomaan niitä 2 ponia. Ja muuten sitten ne, jotka esimerkiksi minä, niin eivät ole tehneet näitä rantatahuja vielä. Niin ne on täällä vielä tänä viikon. Eli aikaa on vielä kaikille Matti myöhäisille ponille. Ja sit mitään muuta, mä varmaan tulen siinä päivityksessä edes. Ei ehkä. Oh my god, toi tumma ruskea arabi on ihana. Okei, musta tuntuu, että mä alan ajatella liikaa, että kaikki tummaruskeet on vasta ihania, koska siis tummaruskeen lusitaan on aivan ihana myös.
ja nyt tää arabi. Ja sit myös se, tää Hannoverin ei se ruskea, se ei kyllä tumma ruskea, mutta se on kans jopa. Mikä hevosen, mikä mä haluaisin ostaa ja liian vähän rahaa? Voitais nyt ensin ottaa Mini Hero, koska vaan voitaisiin. Mä oon ihan liikaa Jorvikin pone. Oh my god, tää näyttää ihanalta. Jumalta auttaa, mä pääsen kokeilemaan sitä. Mutta ensin nyt Mini Hero. Niin hei! Mä en halua nyt silittää. Onhan se niin kivaa. Haluaisin mennä ratsaille. Tavallaan mä haluaisin ehkä ostaa tuon harjan, kun mulla ei oo sitä vielä kellään. Mut sit mä en tiiä. Ehkä me voidaan ostaa. Ja sit me mennään nyt vaikka Marleen kentälle. Hupsista keikkaa. Mulla ei mitään tämän väristä ponia taida itse asiassa ollakaan edes. Tai siis hevosta ollenkaan. Tää on myös harmaata. Mä tiedän, onko siellä pelissä edes kauheasti tämän väristä hevosta. Sitten haemme toisen ponin. Ja tosiaan niille kummallekin ponille saa ehdottaa lempinimiä. Koska mä en oo kovin hyvä niitten keksimisessä. Cinnamon Rain. Oh my god. Tää on ihana. Mä en halua silittää teitä nyt. Oh my god. Toi ton pää on ihana. Mä en ehkä selvii. Mä haluaisin kokonaan ton värisen hevosen. Se on, oh my god. Joo, se rautias on, mut ei se oo ihan ton värinen. Tai niinku mä haluaisin tulla sen. Et siinä olisi vähän myös tuota valkoista. Mut ton pään värisen. Oh my god. Toi on ihana. Tää poni on ihana, mä oon rakastunut. Anteeksi. Ei kukaan voi väittää vastaan. Tää on ihana ton poni. Mä oon pakko väittää varassa, että mennään ei meinaa sovittelee yhtään mitenkään. Oh my god, kattokaa tätä ponia. Mä oikeesti hamstaraan näit poneimme. Mä oon sitä miettinyt, että mun pitäis ehkä ostaa toinenkin mustangi. Koska mulla on niitä vaan yksi. Mä jotenkin on alkanut tykätä tästä ihan hirveesti. Jotenkin tosi kiva väri. Se on melkein sama värinen kuin tän tää pää. Joten ehkä tulen ostamaan tuon, kun mulla tosiaan on vaan tuo musta tällä hetkellä. Joten joo. No, saa nähdä, mihin tilanne kehittyy. Tää video alkaisi varmaan sitten tällä kertaa aika lailla olla tässä. Koska tosiaan mitään suurempia ihmeellisyyksiä tuossa päivityksessä ei tullut. Noi ponivärit on kyllä ihan tosi säpää. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, että mikä oli teidän lempiväri noista. Vai ostatteko te kaikki ponit? Joo. Tästä videosta saa aina tykätäkin, jos tää sisältö teitä miellyttää, ja vaikka ei miellyttäisikään, niin saa siitä silti tykätä. Ja kommentit on aina mukavia. Tosiaan kanava kannattaa tilata, jos haluaa pysyä mun tulevaisuuden seikkailuissa myös mukana. Ja sitä pikkuista kellonkuvaa painamalla varmistaa, että yksikään video ei sitten jää näkemättä.
ainakaan toivottavasti, jos osaa kännykän tai tietokoneen ilmoituksia seurata. No joo, minähän sitten ensi videon parissa, joka näillä näkymin on tulossa sitten maanantaina. Mutta siihen saakka se olisi sitten. Moikka! With the bills.